skeptical if we couldn't see any chance coming. Laittakaa kun ne lapset laulaa. Mä haluan kattoo 12-vuotiaita pikkutyttöjä. Kumpi tykkää? Rullakebabia. Ilman suolakurkkuja. Arvakkaa mitä täältä mun kebabista löytyy. Nyt hundin ilta on aivan pilalla. Se on valitusta poikas nyt. Japaa! Kannattaako toiselle sitten mikä YouTubeen? Oi. Ristiin, taistelu. Vie tuloa. Luovuta vie. Jannu on kyllä pitää. Mä aloitin ennen kuin sä aloitit ja mä lopetan. Mitä Mitä kävi? ruuvaaks? Tulee vastaan ruuan. Kato nyt. Se on yksi pieni Ei, tulee ei siinä mitään yli. Ei siinä mitään vie pojat. Harasho. Harrassoo. No niin, nyt se meni rikki. Painia voimaa! Saatana. Särkyä Anna, mä tykkään Potti! kappaleista. Ja sitten se on sellainen ihanan herkkä ja sellainen sitten. I want you! I want you! Kiitos. I...